kanssa semmosen version 80-luvun alussa, mikä oli myöskin aika tanssittava. Mutta toihan kyllä niinku, kun sanotaan, että biisissä pitää olla se joku huukki tai koukku, niin kyllä tossa mun mielestä on ihan selvästi, että toi Come on Get Your Love, se jää jotenkin. Onko se nyt sitten korvamatona soima vai mikä se hieno termi on, kun se siellä pyörii ja ihmettelee. Mutta hyvältä se kuulostaa. Kaikilla meillä on jotain korvamatoja. Marvin Gaye ja Tammy Terrell.